Kiitos paljon. Meillä on täällä haastattelussa vierasjoukkueen Oulun Luistinseuran eli Olssin maalivahti Riku Panuma. Riku, jos nyt ajatellaan tätä päivää ja eilispäivää, niin kysytään ensimmäiset, milloin tulitte ja millä tulitte paikalle? No aamulla lähdettiin bussilla Oulusta ja varmaan vartti sitten tultiin tähän hallille. Nyt täällä. No niin, se on hyvä ja kaikki kunnossa. Te olette tottunut tähän, niin ei ole varmaan mikään suuri ongelma teille. Kyllä se vähän tahtoo olla. Melko pitkiä matkaa tuolta Oulusta. Kyllä sehän on toisaalta etu teille, että te totutte siihen ja sitten taas vieraat kun tulee sinne, niin ne ei ole niinkään tottuneita. Että se on aina kauden kohokohtia, kun pääsee bussilla Ouluun. Juurikin. Jos miettii tätä kautta tai oikeastaan sun osalta viimeistä peliä, edellistä peliä, se oli sun osalta kauden ensimmäinen esitys Happeita vastaan. Katoin itse pelin, oli aika hyvin olit siinä mukana ja huippupelastuksia monta. Miten itse näit sen peli? No tuli ainakin hiki. Mukava oli, että saa jotakin kiinni. Mukava nyt, että saa jatkaakin vielä. Nimenomaan voittanutta joukkuetta ei vaihdeta, jatkoajallahan te sen voititte ja mites muuten, millä mielin kauteen ja mikä on, onko jotain tavoitteita seuran kesken asetettu sulle tai ylipäätään joukkueelle? Mikä on niin kuin Oulun Luistinseuran tämän kauden tavoite? No me ei tarvitse lähdetä hakemaan, ei vaatisikaan. Kyllähän se playeripaikka taas on semmoinen realistinen tavoite. Ja henkilökohtaisesti sitten niin päästä pelaamaan vielä enemmän ja päästä murtautumaan tuohon. Melko hyvä veskari tuo Iirokin, niin saisi tekemään enemmän vähän pelejä alla. Kyllä joo, ja eihän sitä ikinä yhtään peliä lähdetä etukäteen muuta kuin voittaa. Jos sä joka peli voitat, niin eikö tuloksena ole silloin Suomen mestaruus? Näinhän se menee. No mietitään vielä teidän joukkuetta. Jonkun verran taas uusiutunut, niin annapa katsojille joku vinkki, että ketäs sun itsesi lisäksi kannattaa seurata. Sano joku nimi siitä. No mä en tiedä, onko se tänään kamukspaitana, mutta numero 7 Tuomas Kakko on tarkka raatilaukku. Sillä hyvä. Kiitoksia hei sulle ja Riku ja tsemppiä peliin.